Ciao ja Megalnets! Tervetuloa uuden videon pariin. Eli totta tosiaan, tervetuloa ja me ollaan nyt pelattu pari matsia tätä Skywarsia tässä lämmittelyks. Ja te ootte näyttänyt tykkäävän Skywarsista ihan semisti, joten jatketaan. Why you look so mad, bro? Real eli siis, moikka vaan kaikille! Meikäläinen on toi, mikä mun nimi olikaan? Mä muutin sitä eilen, mut mä en muista sitä enää. Mut meikäläinen on se, mikä mun kanavan nimi onkaan. Niin mä pelaan vähän tätä Hunger Gamesia. Joo, tää on mun ensimmäinen video mun kanavalle ikinä. Mä pelataan tällaisella, mikä tää päkki olikaan? Fab L päkki, Faithfully. Ja toivottavasti tykkäätte tästä videosta. Jättäkää peukut ylös, jos pidätte ja mä oon tosi hyvä PvP:ssä. Kaikki ihanat rakkaat katsojat tykkää musta niin paljon, että mä en pysty jättämään niitä. Joo, kattokaa kuinka hyvä mä oon PvP:ssä. Mulla meni moti. Mennään Skywarsiin sittenkin. Mut invattiin partyy! Oh my god! Kautta MSG Viking 9. Onks mun fani? Häh? Siis mä ihan varmasti kirjoitin sen nimen oikein. Onkohan tää väärin? Laittaa 9 siihen. Noin. Hetkinen! Siis... mä menin näköjään peliin. Hetkinen! Mitäs tää nyt on? Mun vieressä on joku karri PvP. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Kautta peetsä. Halutteko tulla skypee? Joo. Anna mä tapaan sut ensin. Joo. Hei! Sä oot ihan homo. Kuole. Kuole. Easy peasy lemon squeezy Moi. Onks se mun fani? On. Oikeesti? Joo. Oh my god! Mulla on faneja. Oota, mun pakko mennä kertoa äitilläkki. Äiti sanoi, että kaikki tykkää musta. Joten se ei oo kovin yllättynyt edes siitä, että mulla on faneja. Mut joo, mä käytän mun veljen Skype-käyttäjää, niin onks se silti mun faneja? Joo. Onks se toi? On. Mä haluun tappaa sut. Voithan sä yrittää. Sä oot ihan homo. Kuole. Okei. Kuole! Sä oot vaan ihan homo. Okei. Sun pitää kuolla. Okei. Mähän sanoin, että sä oot homo. Kaikki tappaa homoja. Mistä narri PvP? Jostain. Lisätään se tähän. Lisääpä. Moi. Onks sä toi narri PvP? Joo. Onks säkin homo, kun säkin kuolet? En. Onks sä varma? En. Arre vähän lagaa, kun oot tuolla ilmassa. Niin, mä flyhackin. Kun linnat tuolla ylhäällä. Päästä mut! Ei! Joku homo koittaa tappaa mua. Okei. Joku homo oikeesti tappoo mut! Kuole. Oikeesti. Mä olin sun FPS nyt. Enemmän kuin sun mutsilla sun lapsi. Eli 8. Yli 8. Holy shit! Sun mutsi on ollut vauhis. Okei, joku Jonne soittaa. Ei käy, kun sekin on homo. Sekin on homo. Ei se on... Ei sekin on homo. Ei, okay. Ei se on Jonne. Okei, okay, se on homo. Joo. Sano, laita sille Skype chatti, että oot homo. Joo, vois laittaakin. Ja että pitää kuolla. T7 PvP. Muista laittaa se T7 PvP, koska se sopii sinne. Se rimmaa. Okei. Okay. T ja sit HMC PvP. Aa, niinpä rimmaa. Niin, se jitteraa noin kovaa. Mikä hiiri sulla?
Death Adderi. Se, se on, se on mun isoveli, niin se sanoi, että mä saan lainaa sitä, kunhan mä en soita kelle. En mä soittanut sulle, kun sä soitit mulle. Sähän soitit mulle. Homo. Sä oot ihan homo. Älä kerro sille. Kuolet. Kuolet. Homo. Mähän sanoin, että sä oot homo ja kuolet. Ui perse. Kiitos te. Mitä ihmettä? Lag. Chat. Report. Karri PVP. Ei pask. Karri, sä oot ihan homo. Niin kuulitte, Karri. Voiko sä nyt ystävällisesti lähteä vittuun, koska mä en halua tavella sua vasta. Näin lappamaan. Mun sukunimi on Römbötti ja etunimi on Karri. Vähän outoa, kato. Kato, vähän lentelee, vähän nopeasti tulee tuolla. Eikä oo, ihan normaali. Osaatko itse lentää tolleen? Joo, kato. Melkein rektasinkin ne. Kato, itse oli kolmas tapoista. Tää tyhmä tää mun tiimiläinen oli. Jos on tyhmä se sun tiimiläinen, niin ehkä sen takia juuste pääsitte samaan tiimiin. Mä oon roustinaattori. Okei, mut vähän nyt tuntuu siltä, että sä kuvaat. Enkä kuvaa. Teidän takana on tyyppi. Eikä oo, mut tässä on tyyppi. Teidän takana on tyyppi. Ei mua kiinnosta! Ei puol hupea. Voi kikkeli. No nyt mä laitan teille ne skinit. Mä kerron teille nyt salaisuuden. Älkää kertoa kellekään. Äskeikin on homo. Siinä vaan kusee se, että kun sulla on jotain pikkusiskoja vaan. Talo on täynnä pikkusiskoja, jotka huutaa. Nyt haisee kyllä kusee. Kävelkääs eteenpäin, niin mä näen teidän skinit. Hyvä viikinki on. Hyvä viikinki. Missä mä? Ei, moi. No, siinä mä oon taas jonku. En koki mä kauni. Nyt mä, onks mä nyt siis varaa ets? Joo. Et. On. Karri on varaa. Hei, mitähän ihmettä. Lakker pukker. Se on vara etsi. Niin se on vara etsi, mä oon vara etsi. Mä oon Aleksi vaan. No mä oon. No etsä, no mä oon aikkaan. Mitä vittua? Karri, kai sä et vittu tajut, että se on siltakin. En mä tehty. Se ei puol HP, voi per. Tapauksia se saa. Ei pirri. On MVP, joka osa pelaa. Voiko mä sen kusipään? Jes, tapoin. Et sä se peemään. Ei sulle ei niinku sit rapukkaa. Well, I fucking died, so you fucking suck my teammate. Go fuck yourself and die IRL.